tuossa startissa kokeilla nuo, että kato, tälle jos toinen vettä, että ne on molemmat puolet yhtä kireitä. Niin. Niin se lähtee sitten niinku... se laskee tänne, vaikka sä näet ihan alusta asti, mutta se on tosi loiva se lasku. No, että se tuo perseen alle menee se satula, sä nimittäin et pääse sinne istumaan, jos... Että jonkun kerran jäänyt sillä, että se on tuohon jäänyt, niin vaikka mitä tekee, niin ei. Joo, nyt viimeisessä se on löytyy se. Onko sillä se jälkipoltto? Jälkipoltto on. Häiränen keitto on syötä, että niin lähtee paremmin jälkipoltto. Papuja. Tuossa on molemmat Aat ja Peppi. Joo, niin se on tuota. No. Mikin muistaakseni. Tuo on ihan hyvä konsti, niin tuota toinen vettä. Tälle eroittuu, kun tämmönen munaremmien varaa.